Heippa! Tämä meikki on sellaiseen yhdistelmään inspiroitu kuin siniharmaat silmät, ruskeat hiukset ja aivan upea yön sinisen värisenä semmonen mekko, johon taas pistän sen kuvan tänne alas, koska musta ainakin on niin ihana katsoa näitä järkyttävän upeita mekkoja. Varmaan siitä tosiaan siitä yön sinisyydestä tuli semmoinen yön kuningatar olo, joten sitten ihan vaan hopeita ja harmaita ja vähän mustaa silleen mausteeksi. Ja niin. Mä laitoin jo silloinkin pohjustusainetta ja mä käytin Urban Decay Prime Potionia, mutta seuraavaksi mä laitan vielä voidemaisen värillisen pohjan. Eli tämä on Nyxin Jumbokynä. Mulla on tää valkoisena ja mustana. Jos olisi hopeisena, niin käyttäisin sellaista. Eli mikä tahansa voidemainen luomiväri kyllä käy. Eikö se nyt ole niin välttämätönkään? Tämä antaa hieman lisätehoa sille irtoluomivärille, jota mä aion käyttää. Näytti siis tältä. Ja mä käytän sitä tuohon liikkuvalle luomelle. Ei tähän tarvii sen silmämekin pohjustajan alle, koska tämä ei ole varsinainen pohjustusaine, se on vaan voidemainen luomiväri, joten tämä saattaisi livahtaa sinne luomivakoon. Sitten mä käytän hopeista väriä. Tää on Goshin Effect Powder nimeltä Angel. Ja se on tosiaan kiva tollanen hopeinen ja sädehtimä. Otan sitä tähän siveltimen päälle ja pistän sen sinne korkkiin, niin sit mä sieltä korkista voin tavallaan tuputella sen sinne siveltimeen ikään kuin harjaksiin kiinni. Ja sitten luomelle. Ottaa sen sieltä kannen kautta, niin sitä ei tipahtele ihan niin paljon tänne poskelle. Sinne koko liikkuvalle luomelle. Ja sitten vähän sisänurkassa myös alapuolelle. Seuraavaksi mä otan sitten tumman harmaan luomivärin. Tää on MACin paletista. Semmonen luomiväri kuin Night. Ja siinä on myös hieman helmiäistä mukana. Ja nyt sitten ulkonurkan V, eli alaluomen linjaa seuraten hieman ylöspäin. Ja sitten sieltä kärjestä yhdistetään luomivakoa. Ja sitten myöskin siitä kärjen terävästä kohdasta voi vetää siihen luomen ulkonurkkaan. Tämän samalla siveltimellä vielä pikkusen sinne alaluomen puolelle. Häivytän tämän silleen, että koska tässä paletissa sattuu olemaan matta harmaa sävy, mä otan sitten sitä pikkusen tämmösen tuuheeseen siveltimeen. Tämä lienee nimeltään Courtly Grey. Ja sitten laitan sen siihen päälle. Että koska tämä sivelin on erilainen, niin se häivyttää sen samalla. Ja sitten myöskin niinku se, että se tosiaan häipyy siitä sellaiseksi mattaväriksi. Sitten mä sillä samalla siveltimellä vielä pehmennän tätä alaluominkin luomiväriä. Sitten vaan ihan sävyinen luomiväri. Ja pysyn tässä samassa paletissa, kun se on niin helposti käsillä. Tämän nimi on Maid of Honor. Ja tätä sitten sieltä silmän sisäosasta kohti sinne kulmaluuta. Ihan kevyesti voi laittaa siihen kohtaan, missä se harmaa loppuu. L'Orealin Golden Beige ja sama sivellin. Ja tätä tänne kulmakarvan korkeimpaan kohtaan korostusväriksi. Pikkusen voisi lisätä täältä tummaa harmaata. Ja sitten taas kevyt häivytys. Ja sitten mä taputtelen uuden kerroksen tota hopeista luomiväriä. Sitten mä rajaan silmät tällä kertaa Lauren Luke paletin mustalla voiderajausvärillä tai teelirajausvärillä. Thank you.
mä lisäsin nyt meikkivoidetta ja puuteria ja peitevoidetta ja ripsiväriä. Joo. Mutta ajattelin, että vois pistää vielä ihan pikkusen mustaa luomiväriä tähän silmämeikkiin. Niin sit siitä tulee entistä dramaattisempi. On Urban Decay MU paletista. Onpa kyllä hankalaa niinku vaihtaa yhdestä ääntämisosasta toisen niinku MU. Mut paletista, siitä tulee ihan välttämättä MU paletista. Joo. Oil Slick, siinä on mustaa. Niin siis joo, se on musta, mutta siinä on hopeista glitteriä. Mutta pääasia, että se on mustaa. Sitten mä otan sen pikkusen tuonne siveltimeen. Ja koska tämä on runsas pigmenttinen väri, niin mä vaan pikkusen kevyesti, höyhenen kevyesti. Mikä tää liike on? Huiskin sitä sinne. Elikkä aloitan siitä ulkonurkasta, ja koska tää on suht iso sivellin, niin vaan sinne kohti luomivakoa sekä sit siihen ihan kohti luomen keskikohtaa. Tekoripsethän voisi lisätä myös, tai sitten ripsitupsuja. Mä linkkaan mun tekoripsivideon vaikka tohon noin, ja ripsitupsun videon vaikka tohon noin. Keskipunaksi ihan vaan tollanen aika perus vaaleanpunainen sävy. Hymyy. Ja sitten siihen posken korkeammalle kohdalle. Sitten pistetään hieman korostusväriä. Mä käytän Diorin Amber Diamond. Tällaista, mikä tää on, hohdepuuteria. Sieltä sitä vaaleampaa päätä, koska satun olemaan jo tosi valkoinen. Ja sitten siihen poskipään korkeammalle kohdalle. Ja ei kannata annostella liikaa, koska siellä otetaan paljon kuvia. Voisin kuvitella. Ja sitten tällaiset hohdepuuterit tapaa yleensä kuvissa niin kun heijastaa takaisin, joten sit niistä tulee ehkä usein hieman liian. Koska silmämeikki on vahva ja useimmiten, toisinaan mä tykkään kyllä käyttää ihan suht eloisia väriä huulissakin, silloin kun silmämeikki on vahva. Mutta usein semmoset neutraalit sävyt korostaa sit sitä silmämeikkiä lisää. Ja nyt mä taidan mennä ihan pelkällä kiillolla. L'Orealin Glam Shine Blush kiilto 157 Rosewood Blush. Ja mä oon tykännyt tosi paljon aina näistä L'Orealin Glam Shine kiilasta, koska näissä on hirveästi shimmeriä. Jonkun verran väripeittävyyttä. Ne on niinku kivan tuntuisia huulilla tai on liian semmonen tahmea. Ja makuki on ihan semmonen jees. En hyvä silleen, että en mä tätä söis niinkö. Mut semmonen niinku oho. Ja tässä oli tanssimeikki numero 2. Jos tykkäsit, satuit tykkäämään videosta ja haluaisit nähdä niitä jatkossakin, niin kannattaa tilata niitä tuolta ylhäältä. Jos siellä jotain kysymyksiä tai kommentteja, niitä voi jättää alas. Ja nähdään taas pian. Moi moi!